Jes, terve taas. Tässä on nyt väliaikapäivitys taas tallilta. Katsokaas. Ai. Siinähän meillä on semmonen tilanne, että moottori on toimitettu tällä viikolla Hemi Motorsille. Ja meillä on läjää vaan muita osia täällä puhdistettavana joskus sitten. No niin. Homma etenee. Näyttäisi myös kevyesti siltä, että kaverin autoprojekti etenee hieman. Täällä tommonen yksisi pumppari hukkaporttiahtimella tulossa tohon Golfiin. Kyllä tää pikkuhiljaa kaikki etenee. Vahingossa tuli IP:stä selattua toissa viikolla ahtimen osia. Siinähän sitten ohikulkiessa tuli huudettua tämmönen Borg-Warneri kautta Switzeri S2-satku. Eli tällainen junittihan tämä. Noin. Heilutetaan vähän. Joo, mutta Borg-Warnerihan tää on ja ilmeisesti, jos on oikein ymmärtänyt, niin tossa lukee 85, eli olisiko tää nyt sitten jaettu 0.85 AR-pesä. Ja tänään tässä nyt oikeastaan mitään muuta, kun mä purantot vähän tota ahintaa ja tutkin tämmöstä erikoisuutta. Tää näyttää silmämäärästä semmoiselta aika jännittävältä välikoolta. Mutta mitataan vähän tuossa siipien mittoja, niin palataan asiaan taas. Noin. – 58. No joo, eli tällainen 73.6. Tää on joku tämmönen spessu pakosiipi, aika pienellä trimmillä on, että tää haiskahtaa joltain S2PGE tyyppiseltä pakosiiveltä. 11 meillä on tässä asia, mutta ihan kaunis pakopesä. Tähän pystyy sorvaamaan sitten. No niin, laitetaan pakopuoli läjää. Tasataan. Noin. Tän ahtimen tilannehan oli sellainen tosiaan, että en muista, jotain pakopesiä taisin IP:stä etsiskellä tossa. No, projektia ajatellen, että jos jotain käytettyä edullista tulisi vastaan, niin voisin sitten poistaa talteen. Niin tavallaan järkevää on aina joskus, jos tulee jotain vastaan, mitä voi hyvin todennäköisesti tarvita, niin siinä oli semmonen huuto menossa sitten, missä oli alle vuorokausi vielä huutoa jäljellä, ja tämän ahtimen hinta oli hyvin huokea sillä hetkellä, ja laitoin siihen automaatin sitten vetämään, mikä oli semmonen heräteostokselle sen hetken kipuraja, niin sanotaan, että posteneen jäätiin alle kipurajan, että hyvin huokea. Tää sopii mun projektiin, jos tähän nyt laitetaan isompi pakosiipi. Voi olla kokeilla ihan tällä nykyisellä pakosiivellä, vaikka tää nyt on 58 jättönen, niin mun pakopesä on tosi iso.
että LP-ahtimeksi tää voisi jopa riittää pakopuolelta. Et tossa mun nykyisessä ahtimessa, mikä on tuossa kiinni, siinä oli muistaakseni noin 59 millinen jättöpää siipi ja 70 otto, eli tää on hyvin lähellä sama, mutta pakopesä on tosiaan noin tuplasti isompi, eli virtaa. No niin. Sitten Compro. Sama 13. No niin, onpas tiukassa. Joku on nähnyt vaiva tehtaalla. Niin, sen lisäksi tää vielä on ihan uusi. Niin kuin näkee, niin ei oo. Et siihenkin nähden niin voi olla kohtalaisen tyytyväinen tähän hankintaan. Siitähän nämä Borgwarnerit on hyviä ja KKK-malliset Borgwarnerit, niin, tai tääkin on Switzeri, niin sehän yhdistyi Borgwarnerin kanssa niin kuin KKK, ahdin valmistaja, niin löytyy hyvin keskenään osia. Se mun nykyinen ahdinhan, mikä mulla tossa Audissa on, niin sehän on lähtöjään ollut traktorissa K26. Sittenhän mä vaihoin siihen K27 pakosiiven ja EFR Compro. No, siinähän kävi jonkunlainen juttu. Ja se nyt ei montaa tuhatta kilometriä kestänyt se ahin. Et laakerit siitä hajosi jostain syystä todella nopeasti. Epäily oli silloin, että olisikohan siinä ollut huonot laakerit tai joku muu sellainen juttu. Mutta se ei koskaan selvinnyt oikeastaan, että mikä se varsinaisesti syynä oli. No, sittenhän me... Ei, valehtelen. Ensimmäinen ahdin versio oli semmonen, mikä oli K26 vakiolla 55 millisellä turbiinilla. Ja siihen mä lisättiin heti ostettuaan niin EFR Compro. Ja se ei kestänyt. Mutta sitten kun se meni rikki, kaverit Finturbolla, täytyy sanoa, että jätkät on kyllä tehnyt mulle todella hyviä ahtimia ja on kyllä kavereillekin saanut hyviä ahtimia. Mutta tietenkin kaikkihan on ihmisten tekemiä ja ainahan jotain sattuu, niin tätä tilannetta on monesti kyllä pohdittu iltaisin kimpassa, että mikähän siinä on ollut. Mutta eipä sitä enää jaksa murehtia, kun se korjattiin ja siihen laitettiin silloin, kun se laakeri hajosi, niin silloin siihen laitettiin K27 turbiini, eli 59 millisellä jätöllä. 4 milli isompi mitä siinä oli. Mutta yllätykseni oli kyllä iso, kun huomasin, että se ei oikein muuttanut ahinta oikeastaan millään lailla. No ehkä herää vähän huonommin, kun siihen tuli leikattu siipi myöskin. Se huonontaa turbiinin hyötysuhdetta heräämisvaiheessa. Mutta ei siinä oikeastaan... Onpas tää tiukka. Nyt tähän on laitettu kunnon lukitteet. Kestää traktorilla pellolla laskee menee, kun on näin tiukassa. Ei muuten irtoa. Joo. Niin, tämähän on Sisu dieseli Valmetin traktorista. Mut toki sama Sisu moottorihan nyt on ties kuin monessa kokoonpanossa. Oisko tää jostain... Mistähän tää New Holland... Ei, olikohan New Hollandin puimurista? Saattoi olla. Niin
Mut sehän on nähty jo monessa kokoonpanossa, että puimurista tulee hyvä tahtinen. Luodetaan, että tämäkin kehrää. No tämähän oli aika löysällä. No, britit on laittanut vähän nyt vähemmän lukitetta yhteen pulttiin. Joo. Tää on kauhean hiljasta. No, mä oon niin innossaan tässä ahtimen purussa, että ei nyt kerennyt laittaa musiikkiakaan päälle. No se ei jaksa. Noin. Onpas rajun näköinen kompura. On muuten aika raju. Aika pieni trimmi tässäkin, katsotaan. Mikähän tämä olisi? Vaikea mitata. Ei osu siivet oikein. Mikähän tää olisi? Kas täältä. 52,7 kompura kotelo ottoa. Tää on joku 51. Jotain. Olisiko se ehkä tollanen? 51, joo, aika hurja on. Saankohan mä ton mitattu? Tämähän on Switzerin ahi, niin Switzeri taisi olla ensimmäinen, joka esitteli Extended Tip mallisen kompuran, ja sehän on sitten kova juttu muissakin laitteissa, eli olisiko tää 77 milliä. Katsotaan, onko tässä Extended Tippiä. Olisiko se noin 80 millinen Extended Tippi. On siinä varmasti kyllä hurja painesiipi. Kun nää SR:n ahtimet on muutenkin, vaikka tästä ei ole mitään kompurakarttaa ole, niin veikkaan, että venyy siihen painesuhteeseen 5 asti, eli 4 paaria, niin tää on vielä ihan alueella. Olisiko tää aika lähelle S200 S251. Mitäs muuta? Ei tässä oikein muuta kuulumisia on se, että tuossa viime viikonloppuna pääsin ajamaan pitkästä aikaa kunnolla sinisellä Audilla, ja täytyy sanoa, että ei ollut kunnon softa sisällä. Oli viime vuoden softa vielä, jollain kokeiltiin näitä erinäköisiä asetuksia silloin, kun ei löytynyt sitä vikaa koneesta, niin ei oikein ollut toimintaa siinä sillä lailla. Kyllä se ylhäällä sitten veti, mutta sai kerralla kunnolla lämpimäksi, niin edelleen näyttäisi, että on pikkasen alakantti olevat öljypaineet, eli meillähän voi olla ihan semmonen tilanne siinä, että on lohko halki. On meidän näkynyt, että lohkoja mennyt noista halki. Ei kyllä voimasta yleensä, mutta mennyt kuitenkin. Kuulostaa siltä, että kaveri tulee. Kaveri Kimi tulee, ja Kimi tekee moottoria tuolla, ja se no moi! Mä just kerroin internetille, että sä varmaan tulit.
Mitä Ei. Mulla on kato tässä tämmönen juttu menossa. Mä luulen, että sä oot näpytellyt kännykkään jotain ryhmää. Ei. Kyllä. Eipä siinä. Katsellaan taas seuraava kerta.